No niin, on jo Neulauks täällä taas. Ja tervetuloa uuden videon parin. Ja mä oon lähdössä kävelylle ja sit sieltä noin kävelylle kautta tädille voisin kirjoittaa otsikkoksi. Laitetaan musiikkia, joka ilman en voi elää. Tämä kappale ei ole saatavilla. No miksei ole? Raaka-aine. No, laitetun on vajennetut. Joo. Täällä sitten mennään kova vauhtia. Joo. Noin mä vasta sitten kuulet ne mun äänet. Jep. Ei minua. Ja katsoo, kuinka minut unohtaa. Ja on se helpompi niin, syyllisyys ei paina omaa tuntoa. Kun ei tarvitse kuunnella unohtetun avun huutoja. Vaiennetu. Synttärit juhlat on ohi. Vihdoin ja viimein. Mä puhuin kameralle sen aikaa, kun noin lähti. Miorot! Ei täällä kauheesti ollut miorota, kun en mä halunnut mitään spessusynttäreitä. Joo. Mä voisin tehdä aiheesta videon seuraavalla videolla sitten. Unelma. Enolkuna enota täällä. Mä meinasin olla keskustassa, eli mun kämmillä. Joo. Se oli naapuri. Ketä? Sanois moi. Ja Tapani on päästy videoon. Tapanilasta taivalta. Niinku biisissä sanotaan. Tapani on aurinko. Aurinko. Thank you.
voi suunnitella kaiken. Ja odottaa turhaan, uskoa harhaan. Tekoensa mittainen mies ja sana pitää. Sana pitää. Tekoensa mittainen mies ja sana pitää. Sana pitää. Epäkohdat pitää korjata. Oman pelon pitää kohdata. Älä tuu, älä tuu. Älä tuu, vaan toimi niin kuin mies. Joskus oikein havahtuu, mitä täällä tapahtuu. Kaikki näkee, kaikki kuulee. Silti käytetty kuin kitisevä katse. Sä voit suunnitella kaiken. Ja odottaa turhaan, uskoa harhaan. Sana pitää. Sana pitää. Älä usko mitä muut sulle kertoo. Se on vaan kateuden tuote. Persoonassaan olen paha sielu. Paha sielu, paha sielu. Sä voit suunnitella kaiken. Ja odottaa turhaan. Uskoa harhaan. Paperin ase. Näytä helta todellisuutta.
Hey, tôi cần đi kìa.